Tervetuloa Pyhtään keskiaikaiseen Pyhän Henrikin kirkkoomme. Kaunis valkoiseksi rapattu kivikirkko sijaitsee Pyhtäällä, Kymijoen haarassa. Lähes 600 vuotta vanha kirkko on nimetty Pyhän Henrikin mukaan. Kirkkomme vanhin veistos esittää Pyhää Henrikiä. Hän oli keskiajalla Suomen kristillistäjä ja ensimmäinen piispa. Niin kuin moni asia muuttuu vuosisatojen aikana, myös kirkkomme on läpikäynyt muutostöitä. Suurin restaurointityö aloitettiin vuonna 1907. Rakenteita on lisätty ja aina uusittuihin kalkkikerroksiin ovat eri suunnittelijat, arkkitehdit ja mestarit jättäneet oman leimansa. Urkuparvi on rakennettu myöhemmin ja sen reunaa koristavat opetuslasten kuvat. Tarina kertoo, että mallina käytettiin Knutaksen veljeksiä. Niin sanotut keskiaikaiset versiot samoista henkilöistä ovat maalattu vihkiristien yhteyteen, ne ovat kirkkomme vanhimpia maalauksia. Urkujen takana on myös piilossa yksi vanhimmista maalauksista, piru. Kattoa koristavat evankelistat Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, joiden symbolit ovat enkeli, leijona, härkä ja kotka. Kristoforus lienee tunnetuin maalaus lähes 6 metrin mahtavassa korkeudessaan. Tämä maalaus sijoittuu 1500-luvulle ja tarinan mukaan Kristoforos kantoi tietämättään Kristuksen harteillaan joen yli. Tämä vanha lahjoituksena saatu alttarin osa sijaitsi ennen nykyisen alttarin kohdalla, se siirrettiin kuitenkin tähän uuteen paikkaan, jotta valo pääsi kauniimmin sisään. Nykyinen kellotapuli on rakennettu myöhemmin kuin kirkko, arviolta 1890-luvulla. Sen sivulla lepäävät sankarivainajat. Kellot soivat 1900-luvun alussa myös muuhun tarkoitukseen, kuin kutsuakseen Jumalan palvelukseen. Pyhtään VPK:lla oli avain tapuliin, ja he saivat käydä soittamassa kelloja palohälytyksen merkiksi. Kirkko on aina toiminut meidän kaikkien kirkkona. Siellä on kastettu, konfirmoitu, solmittu avioliitto ja saatettu viimeiselle matkalle. Keskiajalla kirkko oli kaiken toiminnan keskus, ja vielä tänä päivänä se on vahvasti mukana meidän elämässä.